kuvassa on niinku pienoiskoossa semmonen setti, missä on skriini, jota nyt ei ole heijastettu seinälle, mutta se simuloi sellaista ihan täysin. On tuossa kuvassa vasemmalla. Sitten siinä on tällainen muunin, joka muuntaa sen tälle mikserille sopivaksi. Tuolla kontrollinäyttö tuolla oikeassa yläreunassa siitä pystyy ohjaamaan. Mutta varsinainen asia on, että silloin kun screenillä näytellään tota, vaikka kursoria liikutellaan tuolla, niin se ei paljon screenissä näy, eikä se näy paljon siellä tota, yleisö, paikalla olevalla yleisölläkään näkyvällä isolla screenillä. Vaihdan kuvan nyt siihen, niin tälleen, että se kursori siellä näkyy. Sen takia kannattaisi satsata niin kuin sen verran, että hommaisi tämmöisen osoittimeen, jolla se saadaan näkymään hyvin sekä se näyttöpiste sekä tota screenillä että striimissä. Tässä tapauksessa tämä osoitin on Logitech Spotlight, jolla tota saadaan tuonne näkymään esimerkiksi tämän tyyppinen osoitus, jolloin se näkyy striimissä tällaisena. Voidaan myös napauttaa siihen tällainen osoitin, joka niin kuin ikään kuin highlighttaa sieltä jotakin. Meillä on tässä nyt Tivian kalvo. Tuolta löytyy Tivian logo ja tuosta näkyy Tivian jäsenmäärä. Ja ne tosiaan näkyy aika hyvin sitten myöskin täällä läsnä olevalla yleisöllä näytetyllä screenillä, joka nyt yleensä on seinällä ja monta metriä kertaa monta metriä, mutta tässä nyt vaan tämä läppärin näyttö. Vielä voidaan vaihtaa tämmöiseksi suurennuslasiksi tämä, että voidaan tota näyttää vähän pienempiäkin yksityiskohtia sieltä kalvolta. Että Tivias on 28 member associations ja 20 special interest groups. Ja tuon näköinen on Tivian logo. Joo, että tämmöinen vaan hankintaa, jos paljon esitätte esityksiä ja ennen kaikkea, jos niitä striimataankin joskus. Sekä paikalla olijat että striimin päässä seuraavat näkee, mistä on kysymys.